Kun suomalainen työnantaja tarvitsee uuden duunarin, hän julkaisee työpaikkailmoituksen ja valitsee hakijoista pätevimmän. Yksinkertaista. Mutta entä jos se pätevin hakija ei puhukaan suomea äidinkielenä? Tai mikä vielä pahempaa? Ei puhu suomea ollenkaan. Ei jatkoon. Suomessa ei pärjää kuin suomen kielellä. Takapajuisena pidetyn härmämme uusi sukupolvi on kuitenkin onnistunut innovoimaan sen verran, että tämäkin haaste on selätettävissä. Espoo on yksi voimakkaasti kasvavista kaupungeista ja sen viimeaikainen kasvu perustuu pitkälti vieraskielisiin tulijoihin. Tällä hetkellä noin 19% espoolaisista puhuu äidinkielenään jotain muuta kuin suomea tai ruotsia. Ja taas kaupunkityönantajana me ollaan asetettu tavoitteeksi, että meillä olisi sama prosenttiosuus Espoon työntekijöistä vieraskielisiä kuin on espoolaisista. Kaupunki on halunnut tarjota työntekijöille mahdollisuuden opiskella suomen kieltä, ja tähän he ovat hyödyntäneet TE-palveluiden tarjoamaa työpaikka Suomi-koulutusta. Kyllä se paikallinen kieli on aina tosi tärkeä siihen, että sä todella koet kuuluvasi yhteisöön ja todella navigoit siellä muiden mukana. Ja se, että on hyvin tärkeää, että on semmoisissa haastavissa asiantuntijatehtävissä myös monenlaisen taustan omaavia ihmisiä. Joskus se menee helpommin, joskus ei. Hollantilainen Andrei rakastui suomalaiseen sairaanhoitajaan ja mies päätti muuttaa tänne asumaan. Espoosta Andrei löysi puusepän töitä ja kaupunki tarjosi töiden ohessa mahdollisuuden opiskella suomen kieltä. Joo, töissä aina puhuu suomea. Aina. Joskus on hankala, koska se on taas. Joskus sen sanoo, hei nyt minä en ymmärrä mitä sinä sanoo, tai, mutta anyway se menee. Ei tarvitse poraa hirveästi. Lyhyt penki tai pitkä penki, mitä veri, valkoinen, punainen, okei, ei mitään eteen. Kaikki menee. Kokemus on osoittanut, että monikulttuurisuus rikastuttaa työympäristöä. Me tullaan tosi hyvin kaikki täällä toimeen, sinne toista sanaa. Ja se, että me kommunikoidaan suomeksi. Satasen ruuhi. Satasen ruuhi, okei. Okay. Ja se on niin kuin mun mielestä Andreen kannaltakin se paras tapa oppia sitä kieltä. Ja hän myös kommunikoi meidän kanssa suomeksi. Me ei ikinä lehti ne takaisin, varmasti. Aina teillä. Suomalaisella yrittäjällä on mahdollisuus saada tukea työpaikka Suomi-kielikoulutukseen, jolloin yrittäjä voi palkata itselleen sopivimman työntekijän, oli tämän kielitaito mikä tahansa. Kisa kansainvälisistä osaajista on kovaa. Ja meidän on onnistuttava siinä, että me tarjotaan kiinnostavia työmahdollisuuksia, paitsi osaajille itselleen, niin myös heidän puolisoilleen, jotka kenties lähtee ihan maailman ääristä tänne kaukaiseen Suomeen. Ja siinä toki se suomen kielen oppiminen on tosi tärkeä työkalu ja semmoinen mahdollistaja siihen, että myös alkaa avautua ne mahdollisuudet täällä suomalaisilla työmarkkinoilla. Tuli aika makea. Joo, on. Eiks tullut? On. No. Hyvä näköinen. Siinä meidän täytyy niin kuin yhdessä olla entistä parempia työnantajina, että otetaan se yksi askel, että ollaan valmiita palkkaamaan myös niitä nuoria, jolle ei ole vielä täydellistä suomen kieltä. Ja muistetaan se, että sitä on mahdollista oppia myös työn ohessa. Hyvältä näyttää. Ehkä meillä on vielä toivoa.